Mä oon Hanna Broterus, maateoksen koreografiaohjaaja. Mä oon onnellinen, että mä oon saanut tehdä töitä näiden 5 maahanmuuttajanuoren ja tanssijoiden kanssa. Me ollaan työskennelty 7 viikkoa yhteensä keväästä alkaen ja tutkittu sitä, mitä tämä yhteys, mitä luottamus on, mitä niin kuin rikkinäisten ja keskeneräisten tarinoiden ja ajatusten kääntäminen kehon kielelle voi tarkoittaa, mitä yhteys tarkoittaa ja mitä toivo tässä ajassa merkitsee ja mistä se syntyy, se toivo. Et se on jotenkin tosi koskettavaa ja ajankohtaista niin kun päästä kohtaamaan näitä nuoria, jotka on joutuneet jättämään oman maansa sen, mikä on joskus edustanut heille turvaa ja sitä perustaa ja tulemaan täysin johonkin uuteen. Ja kuitenkin heillä on se oma keho, se oma maa ja siitä käsin niin kuin yhteys toiseen ihmiseen. Se on kaunista ja siitä tässä teoksessa on kyse.